Joo, eli tuli semmoista kertoa, että kaikki on, oletteko huomannut, että on syksy. Käyttekö ulkona? Jos sitten käy, niin monellahan ensisijainen tietolähde on nämä niin kuin nimenomaan tämmöiset videoblogit, koska nämä kertoo niin kuin maailmasta ja elämästä kaiken. Niin on tullut syksy. Kattokaa ulos. Siellä ne lehdet on tuostakin puusta, niin ei siinä ole mitään jäljellä. Kaikki lehdet tippunut. Voi nyssun. Niin, että sellaista tällä erää, että joopa niinpä juupa, että sillä lailla.